No niin, ihanaa päivää teille kaikille. Mä oon Mari Metsä-Pirttilä, jäsenkorjaaja ja kirjailija. Ja mun tonttini varmaan tänä päivänä on muistuttaa teille kaikille siitä, että kuinka upean lahjan te olette saanut, ihan jokainen. Eli kuinka upea keho teillä jokaisella on. Ja nimenomaan viisas keho. Eli keho kertoo meille koko ajan, miltä siitä tuntuu, mitä tapahtuu, missä mennään. Mä oon siis kirjoittanut kaikesta, mitä on oppinut työssäni 10 vuoden aikana jäsenkorjaajana, niin tällaisen kirjan, ensimmäinen jäsenkorjaajan kirjoittama kirja. Ja nyt mä yritän ihan lyhyesti tiivistää sen tähän puoleen tuntiin. Ihmisen terveydessä, jos ajattelen, mä huomasin, kun mä tein tuhansia hoitoja, satoja eri kehoja, niin mä huomasin sieltä 2 asiaa, jotka oli semmosia, että mitkä vaikutti eniten siihen ihmisten terveyteen. Ja ensimmäinen niistä on aineenvaihdunta. Eli vaikka mä kuinka hoitaisin ihmistä, mutta jos siellä aineenvaihdunnan puolella on jotain epätasapainoa tai ongelmia, puutteita, niin se asia ei mene eteenpäin. Eli se aineenvaihdunta täytyy myös korjata. Ja aineenvaihdunnassa mä oon jakanut sen 5 kohtaan, niin mä nostan ensimmäisenä esille ravinnon. Mä en siitä nyt paljon puhu, koska se on kovin tuttua asiaa ihmisille, vähemmän hiilihydraatteja, pätkäpaastoa vai ketän tyyppistä. Mutta sitten kehon nestepitoisuus on sellainen yksi tosi tärkeä asia, minkä mä oon huomannut, mikä vaikuttaa siihen, että kuinka terveitä me ollaan, kuinka kipeitä me ollaan, mitä se keho kertoo meille. Ja erityisesti 40 jälkeen niin tämä nestetasapaino alkaa olla tosi merkittävä. Eli siitä kannattaa pitää huolta. Sitten 3. on myös tietysti happi, se miten me saadaan happea kehoomme. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että aika lyhyen aikaa me ihmiset ollaan täällä Suomessa vasta asuttu sellaisissa taloissa, missä joku kone tai joku järjestelmä hoitaa sen ilmanvaihdon. Tämmöiset talothan on aivan ihania, nämä vanhat, jotka on hyvin rakennettu ja ilma kulkee. Eli koska kaikki se, mikä meidän kehossa sisällä liikkuu nesteessä, niin sen takia se neste on tosi tärkeä. Ja koska kaikkeen toimintaan, mitä meidän sisällä tapahtuu, niin siihen liittyy se happi, niin se on myös tosi tärkeä. No, sitten mennään enemmän vähän tähän jäsenkorjaukselliseen puoleen, eli mä liitän aineenvaihdunnan alle sitten vielä myös liikkeen ja levon. Ja liikkeellä mä tarkoitan nyt nimenomaan liikettä, en liikuntaa, vaan liikettä, jossa mä suosittelen kävelyä. Ja lantio on meidän kehon moottori. Koko meidän kävely lähtee täältä lantiosta. Ja kaikki mikä täällä tapahtuu tai ei tapahdu, niin vaikuttaa meidän kehon terveyteen. Ja lantiossa meillä sijaitsee täällä alaselässä tai pakaroiden yläosassa ristiluu, joka on meidän kehon peruskivi. Eli jalat istuu siihen päälle, koko selkäranka lähtee siitä eteenpäin. Jos täällä on jotain
vinossa, jumissa, niin se vaikuttaa kaikkeen. Meidän moottori ei pääse työskentelemään, tai sitten se vaikuttaa selkärankaan ylöspäin ja tulee ongelmia siellä. Sanon muuten tässä kohtaa, että jos haluaa kysyä välissä, niin saa keskeyttää, ei haittaa ollenkaan. Ja nyt kun me ajatellaan sitä liikettä ja lepoa, niin istuminenhan on tälle meidän moottorille lepoa. Eli jos me istutaan ja kun me istutaan pitkiä päiviä, paljon, niin meidän pitäisi saada sitä vastapainoa tälle moottorille. Tämä on ihan tosi niin kuin merkittävä, minkä olen huomannut, kun olen ihmisiä hoitanut, että tekeekö ihmiset istumatyötä vai seisooko he työkseen esimerkiksi kaupassa tai ravintolassa tai tämän tyyppisissä. Niin se näkyy niissä kehoissa ihan suoraan. Juurikin se, että kun sitä istumista tulee, ja varsinkin talviaikana, niin helposti tulee istuttua enemmän kuin kesällä. Niin se kävely on sen takia tärkeää, että siellä tapahtuu lantiossa SI-nivelet, eli täällä. Eli kun jalka istuu siihen ristilun päälle, niin sinne meidän pitää saada sitä liikettä. Juoksu ei ole sama asia kuin kävely, pyörällä ajo ei ole sama asia kuin kävely, vaan kävely on just se, mikä öljyää meidän koko kehon moottoria. Todella tärkeä. Ja mä itse suosittelen siinä vielä, että saataisiin olla niinku kädet vapaana. Nythän on kauhean suosittua sauvakävely ja sillä on omat hyvät puolensa, mutta mä suosittelen, että mieluummin me saataisiin yläkehoa kierrettyä puolelta toiselle, koska silloin kun me kävellään ja yläkeho kiertyy, niin tää on aivan mieletöntä jumppaa meidän selkärangalle. Todella hyvä. Saanko kysyä? Kysy. Minkä takia niin juoksu esimerkiksi ei ole yhtään hyvä? Juoksussa tavallaan sä niin hypit vähän. Siis juoksu on hyvä kuntoilumuoto. Eli siinä, mutta sä joudut niin keräämään lihakset. Sä vähän niin hypit, sä oot ilmassa pikkasen. Eli se, mitä me haetaan siitä kävelyn rentoudesta, on just se, että me voidaan olla rento, me ei jännitetä lihaksia. Juoksussa sä joudut vähän niin kuin tiivistämään itseäsi, jännittämään. Ja se on hyvä, mutta se on niin kuin eri asia. Kyllä. No sitten, tämä oli vaan tämä aineenvaihduntaosuus, joka oli niin kuin pienempi osuus tästä, mitä olen oivaltanut ihmisiä hoitaessa. Mutta sitten sellainen, mistä ei niinku puhuta juurikaan, mä en ole kuullut hoitajapiireissä, en ole muilta jäsenkorjaajilta. Mä haluaisin löytää semmoisen ihmisen kanssa, jonka kanssa mä voisin oikein haastaa tästä, koska mä oon itse niin innoissani. Ja mä luulin ensin, kun mä hoisin paljon erilaisia ihmisiä, mulla on siis 0,5-vuotiaasta 90-vuotiaaseen, eli skaala on aika laaja. Ja mä aloin nähdä siellä semmoista punaista lankaa, että hei, joo, erilaisia ihmisiä käyttää kehoa eri lailla, mutta on joku punainen lanka, jotain samankaltaisuutta. Miksi näillä ihmisillä on samankaltaisia ongelmia, samanlaiset paikat jumissa? Ja ensin mä luulin, että se tulee niin kuin autolla ajamisesta. Oikea jalka on kaasulla, tietynlainen asento siellä, näin. Mutta sitten kun mä huomasin sen saman punaisen langan 12-vuotiaalla lapsella,
Mä ajattelin, että tää ei voi olla autolla ajamisesta. Ja sit mä ymmärsin, että se olikin tää oikea käsi. Suurin osa meistä on oikeakätisiä. Ja tämä maailma on rakennettu hyvin pitkälle oikeakätisille. Eli me tehdään oikealla kädellä, vaikka olisi vasenkätinen, voi olla jotain työkoneita, muita, missä on pakko käyttää sitä. Eli vasenkätiset käyttää molempia käsiään tasaisemmin. Mutta oikeakätisille se oikean käden käyttö korostuu. No sit mä ajattelin, että no mikä tää nyt on, että ei me vaan käytetä oikeata kättä, että totta kai me käytetään vasentakin kättä. Mutta mikä tässä on se ero? Ja se on se, että me käytetään oikeata kättä hienosäätötehtäviin, kaikkea tarkkuutta vaativaan tehtävään. Tervetuloa. Ja vasenta kättä me käytetäänkin tukitehtäviin. Eli näillä on niinku erilainen tehtävä ja silloin ne kuormittaa meidän lihaksia ja kehoa ihan eri lailla. Tämmönen. Tai miten niitä tehdään? Näin. Niin se on erilainen. Me ajatellaan, että ei tää ole mitään, mutta se on. Ja lopputulos, mitä mä sen... Se, mikä siitä seuraa, mä näytän sillekin puolelle kohta, niin tämmönen on hyvin tyypillinen asento. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän vasen puoli jännittyy pitkäksi ja meidän oikea puoli jännittyy lyhyeksi. Eli me ollaan takapäin niin kuin K-kirjaimen näköisiä. Ja nämä on niin pieniä tai semmosia niin kuin me ei huomata niitä itse, ellei me kiinnitetä siihen huomiota. Mutta sitten kun tämän tietää ja alkaa niin kuin, tekee omaa kehonhuoltoa, alkaa niin kuin huomaamaan, miten se keho kertoo niitä jännitteitä siellä pitkin kehoa, niin huomaa, että joo, tuolla se on ja se menee sieltä tonne ja näin. Tämän K-kirjaimen lisäksi meidän kehossa menee pari muuta kirjainta ja sitten kun me yhdistetään nämä, niin siellä on kaikenlaista. Mutta X-kirjain menee sitten taas niin päin, että se jännite tulee vasemmasta jalasta takaa, menee pallean kohdalla läpi ja tulee oikealle eteen. Eli siinä vaiheessa, kun ihminen valittaa oikeaa olkapääkipua, niin mikä on tilanne vasemmassa jalassa? Tämä on niin mielenkiintoista. Ja jännite menee oikeasta jalasta edestä, menee palleen kohdalta läpi vasemmalle taakse. Meidän keho on himmeli. Ja kun me tiedetään himmeli, se on siitä keskeltä vähän niin kuin leveämpi kuin ylhäältä ja alhaalta, niin se leveä kohta on tämä meidän lanttio, se moottori. Tuleeko mitään ajatuksia? Puhuuko se ihan höpöjä sieltä? Miten se on tommoista keksinyt? Onko tämä siis ihan sun oma oivallus? On. Nämä asetot ja on kirjaimet? Okei. Kyllä. Siinä jäsenkorjauksellisessa näkökulmassa, joka mulle on opetettu, niin sanotaan, että kaikki alkaisi tuolta jalkapohjista. Mä sanon, että ei, kun lantiosta. Ja joku sanoo, että niin on, me ollaan jaloilla koko ajan. Mä sanon, että ei, mieti vauvaa. Ja mikä osa se on, jos me kaadutaan muuta, mikä osuu niin kuin ekana maahan. Kyllä. No sitten otetaan vielä
mikä siellä jalassa sitten, niin mistä se sitten, jos täällä jos on tänne Joo. ja täällä on syy, Hyvä. mikä on se ongelma? Joo. Hyvä kun sanoit ton, eli tämä on just kun mä yritän lyhyesti puhua, niin jää varmaan perusasioita kertomatta. Eli se, että lihakset ja lihaskalvot toimii ketjuina. Eli just se, että se lähtee se ketju tuolta ja jatkuu tänne. Eli jos me halutaan joku ongelma, vika korjata, niin meidän pitää ymmärtää se, että se koko ketju pitää avata. Se ei riitä, että me mennään siihen yhteen paikkaan, niin kuin meille on perinteisesti opetettu, että jos sulla on olkapää kipeä, niin se vika on siellä olkapäässä. Hyvin usein se niin kuin, esimerkiksi olkapäähän mulle tulee heti mieleen, että kuinka suuri vaikutus on vatsalihaksilla. Koko lavan sisäreuna todella tärkeä. Ja pohkeet, mitä ei tulisi niin kuin ajatelleeksikaan. Niin tosi tärkeä. Ja ihan voin muutaman esimerkin sanoa, että kasvojen puolierot johtuu myös tästä. Voi olla kolmoishermosärky, jos siihen ei löydy muuta syytä, hammassäryt, korvien paukkumiset, muut kaikki, niin se helpottaakin, kun avataan vatsa ja lantio ja jalat. Tää kuulostaa ihmeelliseltä, mutta kun mä oon nähnyt sen niin monta kertaa ja sit mä oon saanut vielä itsekin kokea sen niin kuin oman kehoni kanssa. Mä sanon, että vika ei useinkaan siellä, missä kipu. Toki se kipu kertoo jotain, sillä on joku oma viestinsä siellä. Mutta jos me halutaan sitä niin kuin fyysisellä tasolla lähteä avaamaan, niin meidän pitää katsoa kokonaisuutta. Joku kerran sanoi, että miten se nyt, että jos sä hoidat tuolta jalasta varpaasta, että miten se voi tuntua täällä poskessa. Mä sanoin, että niin, no se on samassa kehossa. Että on kaikki yhteydessä. Et se on sitten oma tarinansa, kun aviopuolisoilla alkaa sitten olla yhteisiä vaivoja, niin se on sitten seuraava steppi. Hyvä. Eli K ja X, sitten vielä Z-kirjain. Eli lihakset menee, jos mä otan nyt tämmöisen ison linjan ketjun, niin pohje, etureisi, pakara, lonkankoukistajat vatsassa. Sitten tullaan selän puolelle, selän ojentajiin ja sitten kaula edessä. Eli ne menee näin siksakkia puolelta toiselle. Se toiminnallinen linja, kuinka ne käyttäytyy. Ja jos tätä vähän miettii, niin onhan se ihan normaalia. Jos me oltaisiin semmoisia niin H-kirjaimia tavallaan, että me oltaisiin vaan, niin kuin, tai I, että me oltaisiin niin tikkuja näin, eihän me niin pysyttäisi pystyssä. Vaan me ollaan moniulotteisia. Niiden täytyy toimia niin kuin tällä lailla, jotta meidän keho voi toimia kaikissa niissä ihmeellisissä asennoissa, missä se toimii. Sitten vielä selkärankaan otetaan S-kirjain. Ja nyt puhutaan ihan vain selkärangasta täältä. No, jätetään pää, että ollaan tuohon kaularankaan asti. Niin me tiedetään, että siellä menee aaltoja tällä lailla. Alaselässä on notkoa ja kaulassa on notkoa. Ja ristiluu ja rintaranka tulee sitten taas niin kuin taaksepäin pyöristyä. Ja näin kuuluu ollakin, koska se selkäranka on jousi, jotta me jälleen kerran voidaan liikkua. Siellä täytyy olla sitä joustoa. Ongelma tulee siinä, jos sitä joustoa on liian vähän, että siellä on tapahtunut jotain, siellä on jonkinlaisia jännityksiä tai nikamalukkoja tai muita, tai sitten ajan myötä helposti ne notkot
se ässän niin kuin mutkat voi tulla liian voimakkaiksi. Eli se jousi menettää niin kuin sen jäntevyytensä. Ja yleensä siihen mä neuvon eniten nimenomaan sitä kävelyä. Eli sitä, että me saadaan sitä kehoa suoristettua, saadaan taivutettua jopa niin kuin taaksepäin, koska me tehdään hyvin paljon eteenpäin asioita. Saadaan taaksepäin. Tuleeko tässä vaiheessa jotain kysymyksiä tai pohdintoja, kommentteja? Joo, kerro. Todiste, mitä puhuit, että tämä on se tärkein paikka, niin kun mulla on jaloissa vaiva, niin syy on ristiluussa. Kyllä, juuri näin. Ja siihen ristiluuhun niin ihan joku putoaminen, kaatuminen, liukastuminen. Kaikki tietää, jos on mennyt kerran silleen, että ai, oikein kunnolla. Niin se voi muuttaa sitä ristiluun asentoa, mutta sitten myös tärkeänä on se, että kun ne jalat kiinnittyy ristiluuhun, eli selkärankaan siinä, tulee ne S-nivelet, niin siinä on ihan älyttömän paljon kaikkia siteitä ja niin kuin, että se pysyy kasassa se paketti siinä. Niin jos siellä on jännitettä, tervetuloa. Niin jos siellä on jännitettä, niin se vaikuttaa myös. Se ei ole niin kuin vapaana se lantio siellä. Ja tässä on huipputekninen itsehoitoväline. Eli tämä on faskiapallo. Käy ihan hyvin myös toi tennispallo, pesäpallo. Niissä on erona vaan se, että kuinka pehmeä tai kova se on. Eli tennispallolla on hyvä aloittaa, mutta sitten kun on paljon tehnyt, niin sitten se alkaa olla vähän liian, se ei niin kuin anna vastusta tarpeeksi. Eli mulla on kirjassa, nettisivussa löytyy ohjeet siihen, semmoiset helpot kehonhuoltoliikkeet, millä saa itse avattua nimenomaan sen lantion. Lähdetään sieltä syvistä pakaralihaksista, kuinka saadaan tämä lantio auki. Onko teillä jotain, niin kun, ei tarvitse itsellä olla, mutta tuleeko mieleen joku vaiva, josta olisitte kuullut, ihmisellä olisi joku jollain tuttavalla vaikka joku, mihin ei tahdo löytyy vastausta, ratkaisua. Ei tarvitse mitään yksityiskohtia kertoa, mutta ihan vain joku vaiva, mikä tulisi mieleen. Otan vaikka oman niskani, jossa on ihan selkeitä kulumia. Joo. Jos tuollaisella pallollakin yritän hieroa, niin meneepä joskus huonommaksikin. Joo. Niska on hyvin herkkää aluetta. Palloa en suosittele niskaa, vaan mieluummin kipukoukkua. Mä ajattelin, että naru. Tilanne ei ole niin paha vielä. Ei. Joo, sano nyt mitä se on. Kipukoukku, joo. Kipukoukku, joo. Eli kipukoukulla pääsee, siis sehän on sitten paljon pienempi se pää, niin sä pääset pistemäisesti, kannattaa ottaa koko lapa tästä hartia, niskaa, kaulaa. Ja silloin sä pystyt itse säätämään sitä, kun sä seisoma-asennossa sen teet, niin pystyt säätämään sitä voimakkuutta, että sä et tee liikaa. Kulmat on tietysti oma lukunsa niin kuin haastava siinä, mutta mä otan myös sen esille, että yleensä se tilanne, mikä on alaselässä ja niskassa, voi yleensä olla samankaltainen tilanne. Eli vaikka on niskavaiva, niin hyödyt todella paljon siitä, että sä avaat sitä lantiota ja alaosaa, koska se on kaikki yhtä. Eli sä voit helpottaa, antaa sinne vähän niin kuin ilmatilaa sinne niskaan sillä, että saa täältä alhaalta auki. Ei tarvitse mennä välttämättä siihen kipeimpään kohtaan. Plus sitten myös nimenomaan se vatsa, koska jos täältä
on jumissa ja vetää, niin se helposti vetää niskan semmoiseen niin kuin jäkkiin, että se onkin täältä edestä. Hyvä. Tuleeko jotain muita mieleen? Hyvin yleisiä on tämmöiset, niin kuin vaikka polvikipu. Ja mä näen sillä lailla, asiakas tulee ja sanoo, että on nivelrikkoa polvessa vaikka. Eikä kiellä sitä. Mutta se, niin kun, se nivelrikon aste on eri asia. Eli se, että onko siellä semmoinen tilanne, mille ei voida enää tehdä mitään, vai onko siellä sellainen tilanne, mille voidaan vielä tehdä tosi paljon ja estää se, että se varsinainen nivelrikko, jossa luu on luuta vasten, niin ei pääse edes tulemaan. Eli lääkärit sanoo nivelrikoksi sitä, kun nivelrusto on lähtenyt jo kulumaan, siellä saattaa olla niveltulehdusta muuta. Polven tilannetta helpottaa todella paljon se, että avataan pohkeajäreiden lihakset, koska ne muodostaa sen polven. Ne niin kuin, jos ne on jumissa, niin sinne tulee hirmuinen paine sinne polveen. Plus sitten se, että jos lantio on jumissa, lantio on kiertynyt eteenpäin, kuten varsinkin meillä naisilla helposti tapahtuu. Meidän lantio on niin elastinen, miehillä on jämäkämpi lantio. Silloin sinne tulee niinku painetta virheasennon muodossa myös. Eli vaikka jälleen kerran se polvi oli se, joka kipuili, niin me voidaan itse tehdä paljon sille asialle. Kiinnostaa vielä lihaskrampit. Kun sanotaan, että iän myötä ne lisääntyy, niin yhtäkkiä heräät siihen, että sulla on joku pohjakrampissa ja nuorena ollut ikinä mitään. Kyllä. Mistä ne johtuu? No ihan ensimmäisenä mä katsoisin sinne nestepuolelle. Eli se niin kuin neste ja suolo ja niiden välinen tasapaino. Silloin todella iso merkitys. Toki sitten niin kuin pitää muistaa 40 jälkeen hormonaaliset muutokset, niin niillä on oma vaikutuksensa sitten. Ja itse suosittelen nestettä, että se 3 kertaa oma paino jaettuna 100, eli 70 kiloselle 2 litraa, 85 niin 2,5 litraa ja 100 kiloselle 3 litraa. Ja sitten pitää tietysti ottaa huomioon se, että käyttääkö tai tekeekö asioita, jotka poistaa nestettä, jolloin sitä määrää voisi vielä lisätä. Mutta mitä niin kun paremmin meillä on nestetasapaino kunnossa, niin kaikki aineet, jotka meissä tulee liikkua, niin ne liikkuu paremmin siellä. Ja jos meidän keho on vähän kuiva, niin silloin se on helposti myös hapan, joka edesauttaa matalasteista tulehdusta. Ja sitten taas mennään sinne nivelrikkoreuma jne. puolelle. Mä oon puhunut papupata täällä kauheata vauhtia. Joo. Tuleeko teillä vielä muita kysymyksiä? Sen mä haluan sanoa, että kaikki tämä, mitä mä oon nyt puhunut, niin meistä jokainen voi itse tehdä todella paljon sen kehon hyvinvoinnin eteen. Ja ne ei tarvitse olla isoja asioita. Ne on loppupeleissä tosi pieniä asioita. Et sekin, kun puhuin siitä liikkeen ja levon suhteesta,
niin jos istuu vaikka töissä sen 8 tuntia, niin se ei tarkoita sitä, että pitäisi kävellä 8 tuntia. Vaan puoli tuntiakin riittää tasapainottaa ja niin kuin suoristamaan sitä kehoa. Voiko sä antaa muutaman täsmäliikkeen, vaikka työpäivän lomassa, kun paljon istuu, niin mitä kannattaisi tehdä? Joo. Ihan ensimmäisenä. Siis just se, että taivutat niin kuin taakse. Ja sitten toinen, jos teetkö näin töitä, siis näin, niin sitten se, että saa hartioit, voi ottaa myös semmoista niin kuin, tavallaan niin kuin, liikettä yläkehoon tai sitten puolelta toiselle. Ja se, että nousee ylös niin usein kuin mahdollista. Että jos esimerkiksi vanhemmat ihmiset istuu paljon, katsoo telkkaria, mä sanon, että joka mainoskatkolla ylös. Se, että se ei jymähdä sinne, vaan lähtee. Hakee lasinvettä tai jotain. Tunnin välein ajastin soimassa, seisoo, istuu, seisoo. Siis sulla on jo? Joo. Wow! Ihanaa! Eli siis seison puolet työpäivästä. No niin. Välitään. Wow! Usein kyllä unohdan seisoon, että se on mukavampaa kuin istuminen. Näinpä juuri. Ja sitten kun me ollaan istuttu niin paljon, että me ollaan tavallaan totuttu siihen, mutta sitten kun löytää takaisin siihen ja ennen kaikkea kun on saanut sen lantion auki, että pääsee siihen luonnolliseen seisomisen asentoon, niin se on niin kuin paljon helpompi. Mutta ongelma on yleensä se, että kun se lantio on jumissa, meistä tuntuu, että meidän toinen jalka on pidempi ja sitten me yhtäkkiä seistäänkin tälleen. Koska se tuntuu hankalalta seistä molemmilla jaloilla. Siihen etunä. Eli helposti on näin. Ja sitten ihmiset monesti vaihtaa puolelta. En tutuun. Joo. Lantio. Todella tärkeä. Ja kaikki ne osat, koska sitten jos avaa vain yhden osan ja sitten huomaa, siellä on se pohje jumissa. Kun tämä on niin mieletöntä, kun mähän teen itse tätä kehonhuoltoa, ja tämä ei tarkoita jumppaa, tämä ei tarkoita hikiliikuntaa, vaan se tarkoittaa just tällä pallolla, sä käyt kehoa läpi, sä teet tiettyjä venytyksiä. Mä teen sitä melkein joka päivä, koska se tuntuu, mä ajan kouluun, se tuntuu niin hyvältä ja sillä mä pidän kehon kunnossa. Toinen tuossa seisomisessa mulla ainakin pitää itseensä aina muistuttaa, että ei lukitse polvia, että pitää olla niin kuin polvet rentona, muutenhan sun lähtee lantio vähän asentoon ja sit sä jännität koko kehon. Että kyllä siis aika paljon itseensä niin kuin sillä komentaa, että nyt molemmille Joo. Kyllä. Mä oon itse ikäni tai aikaisemmin niin on kymmeniä vuosia ratsastanut ja siis sehän on tosi hyvä asento näin. Ja mä oon etsinyt sitä, että miten mä saisin niin kuin feikattua sen saman tunteen niin kuin tähän jotenkin arkielämään ilman hevosta, niin jumppapallo. Se on todella lähellä sitä. Ja varsinkin se, että vähän katsot, mikä se oma pituus on, että se on kunnon kokoinen pallo siihen, että ei jää niin kuin liian matalalle istumaan. Ja siinä joutuu hakemaan sen saman tuntuman ja asennon. Kaikkia pöytiä ei vaan saa niin alas, mä oon sitäkin kokeillut. Ei, mutta sitten esimerkiksi näin, että jos sitten vaikka katsoo telkkaria puoli tuntia päivästä tai jotain mitä tahansa, niin se puolikin tuntia, että sä oot siinä jumppapallon päällä. Että sä niin kun teet erilaisia asioita sinne keholle. Niin se on se hyvä. Se vaihtelu on se hyvä. Se, että me jäädään siihen yhteen asentoon, istutaan ensin työpäivä ja sitten vielä autolla ja sitten sohvassa, niin sitten me niin kuin jäädään helposti siihen asentoon. Mutta se ehkä tärkein viesti, mitä mä tässä niin kuin haluan sanoa, että me voidaan itse tehdä sille helposti jotain. Se on mahdollista. Mitä se viihdytään vuorossa? Kyllä siinä joku eteen lentää. No.
Toi vaskiapallo sekä humppapallo niin oli kuntoutuksessa tosi paljon esillä. Kyllä. On ollut Härmässä ja sieltä on nostanut paljon. Kyllä. Siellä niin opetettiin sitä ja miten sen kanssa voi kotona toimia. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Ootko käyttänyt? Olen käyttänyt. No se humppapallo on nyt kun se on niin kauan tilan, se ei ole tällä hetkellä, mutta toive joka viikko toive. Kyllä, kyllä. Juuri näin. Juuri näin. Hyvä, että nyt on laukku niin vähän ympäri. No siis, jos jonnekin. Joo. Tuntuu, mutta sitä on just niitä pakarilla, sitä tuli alkaa sieltä pakaroista se. Kannattaa. Sinne voi niinku pakaraan tehdä tavallaan semmoisen neliön muotoisen, käy niinku reuna. Joo. Sieltä löytyy makeita Joo, osaan paikkoja. kuvitella, kun sellaista löytyy ihan hirveitä. Joo. Niin sanotusti hirveitä. Joo. Siis helpotus on aina. Kyllä, kyllä. Lyhyesti toi, mitä mä suosittelen, niin ensin pakara, sitten vatsa, etureisi, selkä, pieni rintalihas, pohje ja sitten päästään jo vähän niin kuin kehon kiertoja tekemään ja tämmöisiä. Siis hetkinen, vatsatolla pallolla. Mä teen sen sillä lailla, mun nettisivulta löytyy video vatsan syväpainantaan, niin voi aloittaa tommosella pallolla ja 2-4 kilon kahvakuun päällä. Makaatko sinä sen pallon päällä vai? Ei kun seli. Seli ja Joo. sitten teet mitä? Siis makaan selin lattialla, polvet koukussa ja vatsa on rentona. Laitan pallon tähän ja sitten laitan kahvakuulan tähän päälle. Eli vaan Ja vaihdan paikkaa. Niin just painamalla. Eli vatsaa ei saa jäädä painamaan, täällä on vatsaa aortta, niin ei jäädä niin tukkimaan verisuonistoa, mutta semmoista pumppaavaa liikettä. Voi kokeilla tämmöisellä, jos ei tunnu missään, niin golfpallolla pääsee. Jokaiselle löytyy sopivan kokoinen pallo. Pallon Me sanotaan sillä lailla, että tavallaan totta kai tämä niinku kehon, mä kutsun niinku kehon tasapainoa. Sitä, että me ollaan niinku oikein vasen suunnassa tasapainossa ja sitten näissä mutkissa tai aalloissa myös tasapainossa. Se, että pystyy seisomaan kahdella jalalla ja se niinku tuntuu hyvältä ja suoralta. Niin totta kai se vaatii työtä. 40 jälkeen mikään ei tule ilmatteeksi. Se on fakta. Mutta hankalaa se on se toinenkin vaihtoehto. Että ei tee mitään. Hei, saatte jatkaa vielä kysymyksillä, mutta mulla on tuossa viereisessä talossa pöytä. Tulkaa hakemaan mun tällaisia ihania kehon rukoushuoneentauluja ihan maksutta. Jaan teille kaikille. Ja totta kai Kivusta eroon -kirjaa löytyy sieltä myös, jos haluatte ostaa. Kiitos paljon teille. Kiitos. Kiitos.